Tervehdys taas Sori-tarinasta. Olen Kuopion tiellä. Elikkä tänään nyt on vihdoin se päivä, että me päästään nyt tekemään työpäivä tänne paljon puhutuille veturitalleille Lumo 2-hankkeen merkeissä. Ja tähän nyt tietenkään ei haluttu vaan omia tätä hienoutta meille itsellemme, vaan me myös otettiin mukaan hyvä ystävämme Harri Bearly Technicalilta, jota olen parhaillaan nyt menossa hakemaan. Ja tästä tulee niinku toivottavasti nyt hyvä päivä. Siitä tulee hyvä päivä. Mä oon just käynyt Heinosen leipomolla tuossa keskustassa aamiaisella. Kahvit hörpitty. Oikein virkeä ja energinen olo. Ja mulla on tässä nyt noin puoli tuntia aikaa selvitä veturitalleelle. Ja mun pitää käydä vielä myös Joonas poimimassa. Ei vielä toimistot hakee tietokoneet. Hyvä tässä tulee. Katsellaan taas seuraavassa. No niin, hei kaikki. Täällä ollaan veturitallella. Tuossa on myös Harri. Mutta annetaan hänelle työrauha. Miekin on täällä. Moi. Eli, no, tässä vähän tuli väliä tähän videoiden laittamiseen, koska mä laitoin ensimmäisen, kun mä olin menossa Harria hakemaan, ja sen jälkeen ei mitään. Ja siinä nyt on vähän jäänyt väliä. Mutta mitä tässä nyt oikeastaan tänään ollut, niin alun sitä huomioon ottamaan, että aurinko paistaa tähän aika rankasti, koska kesä yrittää tulla, niin täällä on oikein miellyttävä ollut. Ainoa ongelma tosiaan, että suoranaista niin kuin rivityötä ei ole oikein saanut tehtyä, koska täällä on paljon luovia ihmisiä, niin sittenhän sitä jääpi suunnittelemaan ja hyviä juttuja on tullutkin. Joo, hyviä komppaan, hyviä juttuja, hyviä ideoita, mielenkiintoista on ollut kuunnella ja yrittää hieman osallistuakin johonkin, mutta ei kerennyt, ei saanut sun vuoroa. No ei, mä vähän oletin, että enemmän olisi ollut ihmisiä, mutta ehkä tässä saa jotain niin kuin duunia tehtyä, kun ei ole niin kuin kaikki ihmiset koko ajan sitten keskeyttämässä myöskään. Että ihan mukavaa, ihan niin kuin virkistävää olla vähän niin kuin toimiston ulkopuolella välillä ja suosittelen sitä ihan kaikille. Kannattaa niin kuin tässä ihan niin kuin, olkoon tämä samalla avoin pyytä, että jos jollakin firmalla on toimistolla pöytä, johon saa internet-yhteyden ja vaikka tuolinkin, niin olisi tosi bueno. Niin me voitaisiin tulla teille tekemään juttuja, niin kuin, omia juttuja, mutta teidän toimistolle, koska tämä virkistää nimenomaan sitä, että saa niin kuin uudenlaisia ajatuksia liikkeelle. Ja ainakin tässä Joensuun alueella on kuitenkin aika helppo liikahtaa, että nämä koneet tuli tosi kivasti nyt tänne. Ja tässäkin Enian virtapaikan jossain kanssa, niin olisi tosi ees. Ja internet. Mutta sen saa kyllä mäkin itse asiassa puhelimella tällä hetkellä kiinni. Se voi järjestää itse. Sekä niin pakollinen, kunhan ei ole bunkkerissa toimistu. Niin joo, meidän pitää lainata yhteydessä ulos. Mutta tälle kaikki, että kyllä niin tätä ehdottomasti suositellaan. Nyt tosi ehkä tulee kiire, jos hän nimenomaan se haluaa, että onhan tämä nyt ensi viikko on viimeinen viikko. Tänään me ollaan siis 23. päivä torstaina täällä nyt maaliskuuta 2017. Päivätään nyt oikein kunnolla tää video, että ei herää epäilyksiä. Mitä tässä nyt ollaan juteltu, että mitä toimintoja tänne on kaikkiaan suunniteltu, niin tässä tulee siisti paikka. Etenkin niinku, ei välttämättä niin paljon koodareille tänne, jos tulee niitä semmosia työpisteitäkin, niin tosi bueno. Mutta etenkin tämmöisille harreille, jotka oikeasti niinku rakentaa asioita. Niin tulee oikein niinku tämmönen priima mesta. Ainakin suunnitelmien perusteella, että vielä ei nyt liikaa ei uskalleta täällä pyöriä. Ja kävi sinällään harmi, että nyt on tämmönen päivä, että meillä todella on täällä oikeastaan oma porukka. Mutta oikein kiva näinkin erilainen päivä. Tosiaan komppaan ihan hyvää kahvia ja niinku yleiset yritys niinku vierailut ja työpäivä jossakin muualla voisi olla tosi hyvä idea. Niinku. Onko se sitten täällä jatkossa tai ihan niin kuin muiden firmojen tiloissa tai mitä ikinä. Että kyllä se varmaan niin kuin kartanollekin ihan mahdollista olisi tulla, siellä on tilaa kyllä. Ainakin nyt sitten kesällä, että keväällä vähän nihkeämmin. Ja totta kai kun tila ehkä järjestyy, jos siitä sovitaan tarpeeksi ajoissa, että siellä ei ole varauksia. Mutta ei mulla varmaan oikeasti muuta. Laitan tunnelmiin. Harri, sä oot nyt on the spot. Mitä? Miltä tuntuu olla täällä? 5/5. You heard it here first.